joutseni on tullut pellolle. No niin, siinä on reviri. Punanokka on niiden kaveri sitten. Järvenjoutsenka uskoo, että tähän tulee jäämän pohjassa. Niistä tulee ne meidän joutsen sitten. Nuo sunnuntai-aamuja. Me ollaan lähdössä Aurajärven souturetkellä. Se olisikin hyvä, että mua ei tarvitse nurmikollegat, kun tulisi joutsenne söissä. Siinä omenpuu kukkii vielä. Kirsikauha kukkinut paljon. Kuva makukamarista. Joo, voikukkana menee niille. Siinä on paljon. Mä ajoin ne pois kaikki. Kyllä ne hiukan ihmettelee. Tuossa on sikäli just nyt, että ei siellä ajattua. Voi kukkasi se syö. Se on pitkä kaula, niin saa aika laajat alat siitä sitten. Se on ihmeellinen se kurkku, kun se vaan vetää suuhun. Se menee sieltä sitten omaa aikanaan. Kyllä se hiukan tuo kaula keino, että kyllä se sitä niele tietysti. Aha, sieltä menee voikukkaan sieltä sivusta. No siinä onkin uusi, kun niitä voikukkaisia on. Ei lopussa syökkään kaikki vaan. Lakkihauto tuossa ammen pienessä. Tikosarjas ruohot tulee, niin ettei näy ennen kuin lintupuistosuisto on nyt hiljainen. Se ei siellä ole mitään erityistä. No joo, nyt tuli tämän toisen kamari. Tää täytyy paremmin olla puun takana. Nyt ei saa peljättää niitä sitten. Oppiva ainakin aamusi olemaan tuossa. Kyllä ne vähän kattovat, saako tässä olla. Meidän puolesta, mutta tuo paikallisen järvenjoutsenen tässä. Siellä ei näy kyllä kettä, että pien mahdollisuus, että siellä olisi tullut järvenjoutsenen poikasen ja ne on molemmat siellä pesällä nyt sitten. Niin nämä saa olla täällä rauha. Meidän nurmikon leikkuu käynnissä. No joo, nyt tämä joutsenne menee tutustumaan lampeen, kotolampeen. Se on teidän nyt sitten. Sä näkin, kun lokki reagoi. En tiedä, missä on toinen. Siinä on punanokka, kattelee. Tämä punanokka on muovinen. Se on vähän seljästä rikki ja joutsen on rikkonut ja se on nyt koko ollut maalla. Lokki, auto siinä. Sen kaveri on jossain syömässä, kun yleensä se on joutsenten päällä voi olla kiukkunen, mutta ei se voi jättää pessään. Ne voi pois, kun se on yksi. Joo, se on aika outo. Ne on jossain nyt lokissa syömässä. Siinä on kirsikkamaa, se kukkii vielä paljon. Siinä on. Se on teidän lampi nyt sitten. Siellä on poikue. Kuusi poikasta vissi. Kävivä lintulammen nyt. Lintupuistosuistossa. Joo, tässä on tämä uusiopari nyt sitten vallottanut meidän lamme. Kotolamme, joutsenlampi, mikä eksy kasvoi siinä 4 kuukautta. Se voi olla eksy ja sen kaveri.
he ei olisi mahdoton. Se on nyt sitten 3-vuotias. Se voi olla kyllä eksyki. Se olisikin aika hieno juttu, kun se olisi nyt sitten kotolammessaan. En mä tiedä, tunne sitä millään muulla, mutta jos se rupeaa normaali enempi putsa itseäsi, niin sitten se on eksy. Eksy söi kaikki tuo takareunalta, kaikki oksan käymän juuren ja kaikki. Ja muutenkin lammen ruohu, kaikki pois, ei viime vuonna ollut juuri lainkaan eikä vieläkään paljon. Mä veisin kauroi 2 kertaa päivässä sillä. Se piti eksy, piti punanokkaa emonan koko kesä. Mut sit sillä oli monta viikkoa hankaluut, kun piti lähti pois ja se oppi lentämä. Ja sen emo, punanokka, ei lähtenyt lainkaan mukaan. Mut kyllä se siihen sit viime uskoi, että ei se osaa lentää. Kyllä se on, kyllä tämä on eksy ja sen kaveri. Tämä on utelias, tämä ensimmäinen. Se katsoi kaikki paikoja. Kyllä tämä on semmoinen nuorpari sitten juu vasta. Hake reviiri ja tottakaa siitä nyt sitten. Siitä reviiri saa. Kyllä mä annan kauroikin sitten. Ja siinä olisi leikkaamaton nurmikko. Syökkä siitä. Se on hieno paikka ja turvallinen. Siellä menevä joutselee pesällä. 6 poikas siinä on. Ne on järvellä, niin nyt saa nämä tästä uuden reviiri. Ei se kerke, kun se hoitaa poikas sitä mä. Paikallinen. Se on outo tilanne näilläkin. 2 viikkoa aikaa, kun ne osaa olla. Mennään syödä nurmikko, niin tuolta tuli ajamaan paikallinen pois. Nyt ne katsellaan, että onpa tämä rauhallinen. Nyt on niin paljon tätä ruohoja, voikukka ja muut, että ei tuo tarvitse syödä. Syörkö vähän aikaa ja aha, siinä tämä eksy rupeaa putsamaan. Siitä tulee lähipäivin lokki saa poikasen. Siinä on voikukka paljon, se on yöllä ja kylmällä. Se ei kiines nuppu, ei se aukke ennen kuin 13 asteessa päivällä. Taitaa olla 15 astetta se raja. Päivällä, iltapäivällä vasta aukee. Nytkin on luvattu melko viileä päivä. Aha, siellä lentää 2 joutsenta kans. Mitäs ne sitten on? Jättikö ne poikaset pesällä ja läksivät lentämään? Tai sitten juuri tämmöisen, kun hakee reviirin, niin nyt on vapaa hakki, kun siellä on poikasen, niin ei se kerkka ajamaan pois. Siinä on mahdollisesti sitten eksy ja se kaveri. Supi tappoi se sisarukset kaikki ja se eksys ja mä toin sen tohon ja ruokasin kaurolla 4 kuukautta. Tein 70 ohjelmaa. Vieläkin tekemättä osa loppupäästä. Sitten täytyy jatkaa, jos eksy tulee nyt tähän. Kyllä se aika paljon näyttää siltä. Tässä on ollut tämmöinen uusiopari, reviiritön. Ensi vuonna sitten tekee varmaan pesä ja oletan. Nyt tulee jotain. Mitäs tapahtuisiko?
jotain on liikkeellä. Joo, se. Tuo tulee tuo. Tuo paikallinen. Joo. Kun on poikassi, niin se tulee jaamaan pois. Tuon kaukkajotun. Tämä paikallinen, kun on poikassi, niin tulee jaamaan nämä kaksi pois. Kyllä hävytön on. Tällä on poikase, tämä on paikallinen. Äsken kuvasi, on poikase. Nyt se sai ne pessä nukkumaan, niin nyt se tuli sitten ajamaan tämän. Tuossa on 5 hehtaaria tota, ja ruokka, vaikka olisi 100 joutsen, niin eikö hän. Siinä on pian hetki semmoinen, kun se oli poikasten kanssa, niin ei se kerjännyt vahtimaan. Mutta kyllä se hyvin tuolta järveltä vaistoi, että täällä on, ja käy ajoimassa pois. Hänellä on koko järvi ja sitten kaikki ranna on hänen tämä paikallisen joutsenten lisääntymistä rajoittaa. Nimenomaan nyt sitten tämä niiden suuri reviiri, tämä ei siedä naapurin lähellä. Tämä pelto on heijä. Se niin kuin turvaa nuorille ruoan, poikasille ruoan. Semmoinen luontoelämys tänä päivänä. Nyt tarkoitus mennä Aurajärven souturetkelle. On melko tyyni ilma.